se tarvii olla hienoin magia, kunhan verkon venyttää. Silloin yleisökin poppaa penkistään ja pisteet kotiin. Se oli maalin maali, se oli maalin maali, se oli poppon maali. Jokelainen. Jokelainen kääntää oikealla jalalla takaviistoon. Heikkilä rangaistusalueen sisällä. Ei kuitenkaan minkäänlaista reaktiota tulee erotuomarilta Juho Niemiseltä. Heikkilä menee kentän pintaan, mutta jatkamme täällä sitten VPS:n maalipotkulla. Pennanen potkaisee vasta palloon. Hyvin puolustaa eteenpäin tilanteessa Josep Nuorella. Lopulta sitten laitaan auki, näin pääsee Oulu tulemaan jopa maalintekoon asti. Loistava paikka! Takaviistoon vielä pelataan, siinä haetaan Jokelaista, mutta lopulta sitten siinä pääsee vaasalaispuolustus ja nimenomaan Sampa Silla väliin. Nyt lähtee sitten VPS:n vastahyökkäys. Morrissey on vauhdissa vasemmalla laidalla. Morrissey. Sortuu kuitenkin pallon menetykseen. Ratkaisevan liuun tässä tilanteessa suorittaa Jere Kallinen ja käynnistää osaltaan jälleen Oulun hyökkäyksen. Vasemmalta varalta otetaan mukaan Samu Alanko. Alanko lähtee sitten boksiin rynnistämään, keskittää palloa. Heikkilä puskee pallon tolpan vierestä ohi. Ollaan keskikenttä linjaa, mutta sitten Embalo pudottaa pallon Pennaselle. Pennanen. Liiku, Josep, nosta! Nyt on paikka Multasella. Multanen pääsee laukomaan! Ja lampuu pallon maaliin. Se taitaa ottaa pienen kimmokkeen Sandro Embalosta. Ja se tulee Ollaisten omasta pallon menetyksestä. Ja vaasalaiset saavat tähän otteluun hyvän startin. 9. peliminuutti kellossa. Ja Kalle Multanen jatkaa siitä, mihin myöskin Kuopiossa Lipumäen hallissa oikein jää laukaus, mikä kimattaa Embalon kautta verkon perukoille. Vepsulle loistava startti tähän otteluun. Lukemat yhteen ollaan maalintekijänä Kalle Multanen. Jesper Engström vasempaan laitaan Silla. Silla keskittää vatavan pallon etualalle. Siinä haetaan Steven Morrissey ja onpa lähellä VPS:n 2-0 osuma. Vierasjoukkueen numero 15 pallon takana. Kallinen lähtee hakemaan suoraa ratkaisua tällä kertaa. Laukaus tulee Marttisen käsiin. Marttinen tilanteen torjuu. Morrissey nostaa linjan taakse. Pakkasalo pääsee laukkaamaan. Siinä Oulaispelaajat viittelevät avustavan erotuomaria kohtaan. Oliko tilanne sitten paitsi jo, vaan ei lippu nouse eikä mene paljon. Kyllä tämä Pakkasalon laukkaus ohi. Ase Oulun fanituotteet myy urheilukauppa.eu. Vaikeuksia on Oululla pelin rakentelun kanssa edelleen. Morrissey, Strandvall, Bakkaliide, Strandvall, Lindeman. Lindemanin diagonaalipallo eteenpäin tulee hyvin Sillahille. Sillahilta tuommoinen puolittainen pudotus siihen viereen. Pallo pysyy vielä Vepsun kannalta boksiin sisällä. Uusi tarjoulu. Multasta haetaan. Pennanen nyrkkelee. Morrissey paikalla. Pennanen tulee paikalle ja lopulta sitten Morrissey ottaa kontaktin siinä. Maalinteko tilanteessa ja nyt sitten pieni kalapaliikki pelaajien kesken. Rafinha. Heikkilä. Onni Suutari. Nyt on Alangolla paikka. Samu Alanko. Pääseekö Alangolla vasemmalla jalallaan? Ei pääse. Siinä Strandvall Engström kaksikko puolustaa tilanteen. Jokelainen. Jokelainen keskittää vasemmalla jalallaan. Leijailee pelaajaryhmittymän yli toiselle puolelle. Mistä pallon vastaanottaa Rafinha? Mosa. Laukoo kauempaa. Ei ainakaan vielä saa jalkansa vapaaksi. Pelaa pallon selustaa Rafinhalle. Rafinha. Matala pallo. Etutolpalle. Onpa lähellä. Onpa lähellä. Siinä Onni Suutari. Jos olisi saanut pallon, vaan ei saa. Jokelainen pelaa kulmapotkun lyhyenä. Mostaa Kiagubi. Jokelainen. Matala pallo. Etutolpalle. Marttisella helppo palla. Tämä tilanne torjua.
Räisänen. Bakkaliiden. Gustav Bakkaliiden. Strandvall. Mikä? Strandvall pääsee rynnistämään boksiin. Pallo vielä boksiin. Nyt pääsee laukomaan. Ja sieltä Gustav Bakkaliiden vielä yksi tarjous. Tulee Nuutiselta. Nähdäkseni vielä syöttöyritys. Ei tule omille. Isoihin verkkoihin menee tämä paikka. 27-vuotias portugalilaispelaaja nyt sitten oululaiselta seuraavaksi kentälle. Ei pelannut viikko sitten SJK:ta vastaan, mutta on tervehtynyt tähän otteluun pelikuntoon. Ja nyt sitten kellottamaan viimeisiä minuuttia, viimeistä varttia tuonne kentän puolelle. Mosa hakee vetopaikkaa. Loukaus lähtee, menee lopulta pelaajien kautta hieman ohi maaliin. Ja jatketaan Oulun kulmapotku heti perään. Mosa jälleen pallon takana, sinne se tulee etualalle. Ei vaikeuksia puolustaa tätä Bakkaliiden purkaa. Floro. Mostak Jakubi. Rafael Floro keskittää. Näin siinä päästään sitten pallon jatkavaan tuuppaan. Onpa lähellä ja lopulta sitten pallo yli. On lähellä oululaisten tasoitus, mutta lopulta pallo käy tolpassa. Ja jälkimmäinen yritys sitten menee yli Marttisen vartiavan maalin. Floro välittömästi kentälle päästyä ja keskittää. Ja mikä parasta, että hän pääsee jälleen Veikkausliigassa pelaamaan Vaasan palloseuran rives. Nyt tulee arasyöttö sitten Oululle. Ei onnistu maalinteossa kuitenkaan VPS tästä paikasta. Steven Morrisilla loistava sauma pistää lukemat kahteen. Ollaan täysin Oulun omasta hassista, mutta Pennanen pitää vierasjoukkueen pelissä mukana. Edelleen lukemat 1-0, molemmissa päässä kenttää on ollut nyt viime minuuttien aikana saumat maalin tekoon. Myöskin Oululla erinomaiset saumat on ollut tuohon tasoitusmaaliin. Ja lisää saumaa tulee tästä. Suutaripallo eteenpäin. Marius Könkkölä. Könkkölä pääsee laukomaan, mutta tilanteessa Miika Niemi puolustaa erinomaisesti. Puek. Laukaus lähtee. Multanen sinne laukoon. Pennanen torjuu ja vielä kerran saa tulla Oulu. Ja tähän sitten päättyy tämä kamppailu. Se päättyy Vaasan palloseuran 1-0 voittoon. Se oli.